Okei, C6 Driftin korveteen työstäminen taas jatkuu. Tällä kertaa keskitytään lasikuituhommiin. Meillä menee vähän hullusti tämä järjestys tässä, koska viimeksi tehtiin turvakaari, eli aloitettiin niitä, saatiin pääkaari jo valmiiksi. Ja syy, minkä takia nyt tässä poukkoillaan tässä hommassa on se, että tämä alkuperäinen katto vaatisi sen, että tämä pitäisi jotenkin leikata nämä sisäosat kokonaan pois tosta, jotta me saadaan tämä sivukaari menemään täysin kattolinjaa pitkin ja sitä kautta se saadaan niin kuin pois edestä. Eli nämä on niin ahtaita nämä korveten hytit, että tämä on oikeastaan pakko. Ja mä en halua tärvellä tätä kattoa. Nämä on ihan todella kalliita osia, jos tuollaisen jostain tilaa. Niin tässä vaiheessa, jotta me saadaan se sivukaari ihan oikein mitoitettua tähän, niin meidän on pakko saada se lopullinen katto siitä. Eli tämän jakson tässä oikeastaan tavoitteena, tämän kertaisena tavoitteena on tehdä tästä muotti ja kopio tuosta kattolevystä. Ja sitten me keksitään joku kiinnitystapa sille myöhemmin. Mutta joo, aloitetaan sillä sitten. Tätä muovia ei tästä selvästikään ole tarkoitettu irrotettavaksi. Sieltähän pursuilee jotain liimaa välistä, eli se on liimattu. Mutta ei se mitään, sitä ei tarvikaan. Oikeastaan ainoastaan mikä pitää saada pois on tää reunalista. Mielellään tää tiivistekin tästä. Sitä pitää vähän tutkia, että onko sillä mitään ruuveja vai onko se vaan tuohon painettu. Toivotaan, että ei ole liimattu kuitenkaan. No sitten meillä olisi muutamia vaihtoehtoja. On tämmöinen kaksipuolinen teippi, joka näyttäisi tuohon hyvin tarttuvan. Niin kun tämmöistä muottia kun tekee, niin tämän reuna on aina semmoinen vähän vaikea. Siihen ei oikein saa semmoista hyvää lippaa, varsinkaan kun se matto ei niin kuin taitu eikä tartu tämmöiseen pieneen reunaan. Niin ajatus on, että mä laittaisin siihen joku pahvin tai tommosen kartongin kiertämään ja tekemään semmoista suoraa niin kuin reunaa ja kaksipuoleisella teipillä se tuohon kiinni, niin saataisiin tasaisempi reuna siihen muottiinkin sitten. Katsotaan miten se toi nyt menisi. Tällainen olisi nyt idea. Toi laitettaisiin tuon kaksipuoleisella teipillä kiinni. Tää raja pitäisi saada tästä mahdollisimman tiiviiksi. Mulla on siihenkin kyllä vähän ratkaisuja, mitä sille sitten tehdään. Niin se kun sen muotin tekee, niin se niin kun tulee tää reuna paljon tasaisemmaksi ja me saadaan siihen muottiin hyvä semmonen kynnys, mitä vasten sen pystyy sitten tuon reunan kunnolla tekemään. Katsotaan onnistuuko. Pannaan tää ainakin paikalleen tosta jo. Tuntuisi pysyvää aika hyvin. Ja tosiaan vedin siihen vielä tommosen pintaan sen pakkausteipin, niin se nyt ehkä vähän tasoittaa siinä vielä. Toi nurkka ei nyt oikein, mutta siihen täytyy keksiä joku muu ratkaisu.
Okei, sehän on niin kuin ihan tosi tollanen kirkas ja sileä jo valmiiksi, eli todennäköisesti tosta lähtisi muotti niin kuin irti ilman mitäänkin, mutta varmistellaan nyt, vedetään tässä välissä siihen vahaa päälle, katsotaan mitä se siitä tykkää ja sen jälkeen katsotaan näitä kulmia kuntoon niin, ettei se hartsi pääse tuonne toiselle puolelle. Siihenkin on tuossa aineet ja ehkä lopuksi vielä vähän harkinnassa, vedetäänkö semmoinen irrotusfilmi vielä tuohon, niin se voisi suojella tätä kattoa sitten ihan hyvin. Joo, eli lähdetään sitten vahailemaan sitä nyt tässä vaiheessa ja joo, se tuntuu ihan hyvin tuohon vähän kokeellista tuohon, niin hyvin se sitten kiillottuu ja tulee hyvän näköistä pintaa. Siinä olisi nyt 7 kerrosta vahaa kiillotettuna. Alkaa näyttää ihan hyvältä. Se saattaa kuulostaa paljolta se 7 kerrosta, mutta kyllä se joskus se sen vaatii. Ja muutenkin, jos halutaan nyt yrittää mahdollisimman paljon suojella meidän mallia. Sitten näitä nurkkia, kun aletaan täyttämään, niin mulla on tässä periaatteessa on ihan perus askartelukaupan muovailuvahaa, mikä on aika hyvää kans, mutta sitten on tämmöstä vähän ammattimaisempaa, onkohan tää nyt mehiläisvahaa vai mitä tää on, mutta kuitenkin tarkoitettu tämmöiseen muottikäyttöön, niin täytetään vaan noi reunat ja tehdään siitä semmonen terävä reuna, ettei se hartsi pääse tonne alle ja sehän lukitsee muuten sen muotin siinä. Lähdetään vääntelen sitä. Näyttäisi onnistuvan aika hyvin. Eli saadaan tommonen hyvä, jotakin laattasaumojen nurkkien tekoon tai johonkin semmoiseen nyt tarkoitettu, mutta pitääköhän meidän vetää tuo koko matka vai riittääköhän se toi? Eihän se olisi iso homma, vedetään ympäri asti toi. Seuraava homma laitetaan nyt, kun meillä kerran on tää irrotuskalvokin olemassa tuohon, niin vedetään se päälle, vaikka sinänsä ei tää muoto ei ole mikään vaikea, eli välttämättä ei tarvitse tämmöistä kalvoa, mutta se kuitenkin suojaa tätä, kun ei yhtään tiedä oikeastaan mitä materiaalia se on. Se jotain, joku akryyliksi ne sitä sanoo, mutta en tiedä yhtään miten tarraako se kiinni tuohon lasikuituun vai ei. Toivotaan tietenkin tee ja sitten se ei tarvi kuin 15 minuuttia tuossa kuivaa, niin saadaan vetää ensimmäinen jelkoutti tuohon pintaan. Ja nyt kun tehdään, niin saadaan tänä illalla vielä vetää toinen jelkoutti ja ehkä huomenna päästä jo laminoimaan. Eli ei muuta kuin aloitetaan. Vedetään maskit, nämä vetää maskit päässä. Tätä ei viitti ihan huvikseen haistella näitä käryjä tässä, niin ei tule selitettyä nyt mitään turhia tässä välissä. Ensimmäinen jelkouttikerros siihen nyt on vedetty ja se on just sopivasti tuohon kovettunut. Vähän tahmea vielä. Vedetään vielä yksi kerros ja huomenna päästään aamulla laminoimaan sitten ensimmäistä kerrosta.
sekin kerros on nyt saanut siinä yön yli olla ja se on vielä niin kuin, se on just hyvä. Se ei saa liikaa siihen jämähtääkään. Niin päästään laminoimaan. Tämähän on 450 mattoa, mulla ei muuta olekaan. Mutta tänhän saa niinku, tästä saa tämmöisen kerroksen vedettyä pois, jolloin siitä saa nyt noin suurin piirtein 300 mattoa. Aloitetaan sillä pelkästään, koska toi 450 ei oikein niinku tämmöisiin tiukkoihin mutkiin tahdo taittua, niin se jää sitten silloin aina jää ilmakupla. Tuossa näköjään tää tulee jäämään siihen muottiin, mutta ei se mitään, siihen voidaan vetää vaikka sitä vahaa tai jotakin. Tuossa on joku semmonen maalihylkimisreaktio. No toivotaan, että se on tässä pintakerroksessa, että se ei jää siihen muotin pintaan. Tuollakin on jotakin todennäköisesti käynyt. Ehkä vähän tuolla onko, en tiedä. No tässä sitä taas oppii. Mutta joo, eihän siinä, niin kokeillaan saadaanko tosta tätä vähän ohennettua, että saadaan se eka kerros tosiaan vedettyä ohuemmalla matolla. Ja ei siinä, pannaan kamera kuvaamaan ja aloitellaan. No ei se nyt aivan onnistunut niin kuin mä ajattelin. Tuohon vähän jäi niin kuin tuolla epätasaisemmin ja tää on vähän ohuempi, mutta se pienemmissä matoissa kappaleissa niin kuin onnistuu ihan ok. Vedetään tää siihen nyt kuitenkin. Ton sotkun sitten tosta niin saa kyllä myöhemmin laminoitua siihen päälle vaan ja mennään tolla. Ja jos näitä enemmän nyt tekisi, niin kannattaisi varmaan olla erikseen sitä 300 mattoa, mutta tätä tarkoitusta varten nyt on alkanut hankkia. No niin, eka kerros on siihen jämähtänyt ja ei kyllä ollenkaan voi olla tyytyväinen. Muistanutkaan miten vaikea on saada näitä kulmia tehtyä. Eli tänne olisi pitänyt varmaan ensin vetää semmonen joku kitti tohon väliin ja näin tai jotain muuta. Ja mutta että se ei vaan niin kuin ei millään, vaikka sitä tuossa kiertelin kauan pensselillä ja yritin saada niin kuin pois ilmaa tuolta, mutta ei vaan niin kuin millään onnistunut. No tässä vaiheessa sille ei ainakaan enää voi mitään, niin nyt me tehdään vaan niin, että toivotaan parasta. Tähän on kertakäyttömuotti. Niin, nyt hiotaan toi pinta ja sitten aletaan laittaa vaan reippaasti mattoa päälle ja täytyy keksiä ehkä jotain mitä siihen jäykkäriksi tulisi sitten. Se oikeastaan ihan sama mikä siihen on, kunhan saa jotakin muotoa vaan, joka jäykistää tuota rakennetta. Niin toivotaan, että nämä ilmakuplat ei täältä nyt, johon käytännössä on vaan sen maalin varassa sitten tavallaan se muotti, eli se siitä niin kuin teoriassa voisi niin kuin haljeta sieltä sitten, mutta toisaalta kunhan se lopputuloskin nyt jonkunlainen on, niin saadaan sitä korjattua sitäkin ja sitä rataa. Mutta
Joo. Se on siihen nyt jämähtänyt ja se on saanut siinä vuorokauden olla. Lähdetään yrittää ottaa pois muottia. Ehkä päädytään vähän leikkaamaankin, mutta katsotaan. No niin, tosi varovasti sitä tuossa on edennyt. Tuolta se rupeaa lähtemään jo hyvin ja ehkä tää nurkka tuntuu, että siinä jotakin on vähän napannut kiinni. Toi varmaan ehkä hartsi on niin tällä puolella ja se en tiedä. Mutta olisi hyvä tietenkin, että tuossa saisi täältä puolelta lähteä ylös, niin se niin pääsisi vapauttaa sen. Niin varovasti mennään, eikä viitti kovaa kiilatakaan, koska nämä nurkatkin tästä alkuperäisessä akryylissä saattaa tosta taittua. Mut kyllä se siitä hiljalleen tulee. No niin. Täällä on nämä paikat, mitkä mä oikeastaan näinkin muotissa. Tuo joku maalin hylkimisjuttu tai joku vastaava. En tiedä mikä. Mutta joo, tiukassa oli. Mä luulen, että tää vähän on semmonen muotosulkeinen, että se ei niinku aivan tosta lähe. Ja toivottavasti kun tähän nyt laminoi sen varsinaisen kappaleen, kun se vähän kuitenkin kutistuu, niin se niinku lähtisi helpommin. Toistaiseksi näyttää siltä, että ei oo, vaikka vähän tiukassa oli ja jostakin niinku kiinnikin, niin ei mitään vaurioita saatu onneksi aikaiseksi tähänkään ja pestään se vaan kunnolla ja katsotaan tarkemmin. No joo, tästä lähti myös kaikki nämä teipit hienosti pois eikä mitään ihmeellistä. Joo, pahin pelkohan oli tietenkin, että mä tän hajotan jotenkin tän alkuperäisen akryylin, mutta onnistuttiin. Tääkin on kyllä niinku hyvän näköinen. Ainoastaan nämä kohdat. Mikä on kyllä hyvin pientä. Pari kohtaa jos maaleissa ja nämä varmasti lähtee nämä vahat aika hyvin. Nyt me saadaan tehtyä, kun meillä on tämmönen reuna tässä, niin sitä vasten tehtyä tasapaksu siitä tulevastakin kappaleesta. Niin ehkä se. No nää tietysti tulee tommoseksi mitä tulee, mutta ei sillä oikein voi mitään.
eiköhän me tästä saada. Mä en tiedä, on niin laiska, että voi olla, että en jaksa edes siistiä näitä reunoja. Tämähän on kertakäyttömuotti, niin mä voin sen tehdä tästä vaan. Se on niin hirveä pöly, jos alkaa tuossa rälläkällä leikkaamaan. Seitsemännen vahauskerran jälkeen näyttäisi tältä. Kyllähän se kiiltää. Voisin näihin reunoihin vetää ihan teipit. Niin, vetäänkö me tähänkin nyt se irrotuskalvo? Ei se kyllä varmaan ole tarpeen. Ei näiskään pitäisi olla mitään semmoista niinku perspäästöä. Ja sen pitäisi tohon nyt... No en tiedä, jossain saattaa vähän olla semmoista pykälää, mutta kyllähän se nyt pitäisi sieltä tulla. Eikä se kalvokaan sitä nyt siinä auta. Joo. Eli jelkouttiin varmaan sitten. Se on nyt vuorokauden siinä jämähtänyt. Vaikuttaa tässä vaiheessa ihan hyvältä. Aletaan katsoa, saadaanko irti sitä tuosta vielä. Tai saadaanhan se jotakin kautta, rikotaan vaikka tää muotti sitten, mutta jotenkin. Sellainen sieltä nousi. Näkyykö mitään virheitä? Joku outo homma tuossa, ei mitään pahaa. Mut siis tämähän näyttää ihan tosi hyvältä. Tää on niinku aika semmonen niinku... On se vähän, no ei mikään kauhean veteilläkään. Ja me joka tapauksessa niinku tässä myöhemmin niin voidaan niitä tukia tähän lisätä, mitä ikinä siihen keksitään. Niin jos edes tarvii, en mä tiedä. Riippuu miten se tuohon laitetaan nyt kiinni sitten, mutta
nyt me vaan siistitään näitä reunoja ja se olisi niin kuin sillä hyvä. Katsotaan vielä sitten, että tuliko näihin nurkkiin ilmaa. Ainakaan mitään kovin pahaa paikkaa ei niin kuin suoraan tuossa näy. Enkä mä usko, että tähän malliin tuli. Se oli varmaan enemmänkin niin, että tähän muottiin tuli kyllä sitä ilmaa, mutta tähän tuskin nyt tuli, koska aika tarkkaan mä katoin sen ja näin. Niin mutta tämähän onnistui ihan todella hyvin. Todella omasta mielestä ainakin todella hyvin, että ei kyllä mitään aivan täydellistä. Oikein vähän yllätyin, koska se kuitenkin tämä muotin teko oli vähän semmoista, siinä ei voi sanoa, että aivan täydellisesti olisi onnistunut, eikä tämä kappaleenkaan laminointi niin aivan mennyt vanhalta muistilta. Joo, eiköhän me tältä kertaa lopeteta tähän. Me saatiin siis katto tehtyä valmiiksi. Päästään jatkaa turvakarihommia. Täällä on koko talli täynnä nyt kaikenlaista, koska tässä on tehty niinku turvakaria ja lasikutohommia sekaisin ja hirveä hajuukin vielä kaiken lisäksi. Niin seuraavana vaan siivotaan nyt kunnolla ja jatketaan turvakarihommaa. Mennään sillä ja palataan ensi kerralla taas asiaan. Morjens!